täällä näkyy jo nyt, että ihmiset on hyvällä tuulella, ne on iloisia ja onnellisia. Tää on hieno homma! No niin! Maalinteko! Tää on meidän Ropsi! Tää on meidän Ropsi! No kyllä koronavirus se toinen aalto huolestuttaa tosi paljon. Niin, se oli omalla urallani ylivoimaisesti raskaan kausi. Ihan ylivoimaisesti. Rillit menee huuruun tässä. Vaikka tässä putoaminen tulisi, niin Rops seurana edelleen on 70 vuotta ollut ja se on vielä seuraavakin 70 vuotta. Rovaniemi is the capital of Finnish Lapland. This city on the Arctic Circle is known around the world as Santa's hometown. In Rovaniemi, snow blankets the ground for more than 6 months a year. So it might be surprising that Rovaniemi is also an important football town, the home of Rops, the EU's northernmost professional football club. Rops was founded in 1950, in part to bring hope to the people of Rovaniemi. The city itself was completely destroyed by the Second World War. In the 2010s, Rops grew to be one of the most successful Finnish football teams. They won the Finland Cup in 2013 and finished in the second place in 2015 and 2018 in Veikkausliiga, the Finnish Premier League. Thanks to its close connection to Father Christmas, Rops is naturally considered Santa's football team. So it's no wonder when Rops finished second place in the league in 2018, Santa himself also received a silver medal. In 2020, the club was supposed to celebrate its 70th anniversary, and they expected their best year yet. Any threats of a virus seemed far indeed from Arctic Circle. The anniversary season was scheduled to begin in April, as Nordic football is played during the summer. But as we all know, everything everywhere quickly deteriorated because of COVID-19. Koronapandemiahan jysähti aika lailla yllättäen maailman tietoisuuteen Kiinasta ja Suomen Lappi oli niitä ensimmäisiä eurooppalaisia alueita, jossa tämä Wuhanista lähtöisin oleva COVID-19-koronavirus todettiin. Onnistumme hyvin nopeasti kyllä kartoittamaan kaikki nämä altistuneet ja lisätartuntoja ei todellakaan syntynyt, joka oli hieno asia. Hyvin nopeasti tämä todellakin Suomen saavutti. At the end of February 2020, the virus spread more widely from Southern Europe to Finland. On March 16th, the Finnish government declared a state of emergency and closed the borders. The closure seized all international travel to Finnish Lapland, which largely depends on tourism. On the other side of the border in Swedish Lapland, COVID-19 quickly caused widespread devastation. The isolation protected Rovaniemi from the pandemic and prevented the virus from spreading to the city's population. The people of Rovaniemi bunkered down, and even the city's musical pride, Eurovision winner Lordi, remained in place in his hometown. We were supposed to have like 2-month tour, European tour, but we actually got only in the halfway, like for a month before we had to cut it out. Rovaniemi people, we're the kind of people that we tend to take it easy. So we're like, whatever, shit happens, so we'll just deal with it. We're not gonna, get all
crazy about it. En ole semmoinen ihminen, joka niinku pelkää asioita, mutta uskaltaa sanoa niin, että kyllä niinku yöunet jäi yhteen väliin hiukan vähäksi, kun miettii, että mitä tää tilanne tulee niinku tarkoittaa. Niin kyllä se tietenkin vähän pelotti. Ja musta se eka tunne tuli, minä olisin matkalla Tampereelle ja siis silloin myöhemmin se, että sitten minun Futisman WhatsApp-ryhmästä alkoi tulemaan näitä viestejä, että jäähänkö meidän joukkuekin tauolle. Ja kyllä sitä oikein pelottaa, että jäähän nyt tässä olla taukoa futisharkkoihin. 2011 minä aloitin kunnolla seuraavaa Ropsia. 2012 vuodesta asti minulla on aina ollut kausari. Jalkapallo on aina ollut muutenkin tärkeää. Meillä Rops on ykkönen aina ollut. One point in pandemic's favor was that our team leader Olavi, who was born the same year the club was founded, had lots of time for his favorite hobby. Me oltiin aikaisemmin 80-90-luvulla niin oltiin piikki tuolla Palloliiton ja Etelän seurojen lihassa. Me tehtiin asioita vähän omalla tavalla, voiko sanoa tällä vähän lapihulluudella ja niin poispäin. Ja sitten 2000-luvulla me ollaan tultu niin kuin hovikelpoiseksi sitten, että myöskin tuolla etelän päässä niin kuin Ropsia kunnioitetaan ja katsotaan, että täällä tehdään asioita oikein. Eihän näille leveysasteille kuuluisi niin kuin jalkapallo olevan top 1 Rovaniemi-merkkisessä kaupungissa, mutta perinteet on pitkät. Rovaniemi on sen vuoksi jalkapallokaupunki eikä jääkiekkokaupunki, että täällä on ollut toimijoita jo useamman vuosikymmenen ajan, jotka jo heti sotaa ennen ja sodan jälkeen aktivoinut täällä jalkapallotoimintaa, ja tämä perinne on jatkunut sukupolvelta toiselle. Rovaniemi without football. It is like Santa Claus without reindeer. On April 21st, we were allowed to start training again. The postponement of the season due to pandemic was pushing Rops and other teams into financial distress. Rops players' salaries were among the lowest in the league. In April 2020, the club management informed us that the salaries would be halved until the start of the season. Pelillisesti Rops kärsi siitä sen takia, että Ropsin joukkue oli kaikkea muuta kuin valmis ja tämä COVID pysäytti joukkueen rakentamisen, rajat oli kiinni, ei voitu testata pelaajia, hankkia pelaajia. No me haettiin opetus- ja kulttuuriministeriöltä 200 000. Me oltiin laskettu, että niin kuin maaliskuun puolesta sitä toukokuun loppuun, niin se on noin 200 000 ne menetykset, mitä tässä on tullut. Ja no päätös oli 14 000 ja kyllähän se vituutti. Eihän me suomalaiset olla mitään urheilukansaa, vaikka niin sanotaan, että mehän ollaan vain niitä, jotka on aina voittajia ja pärjääjien puolella. Ja sitten jos ei pärjätä, niin sitten helposti käännetään selät, että ei meillä niin kuin tämä rovaniemeläinen urheiluyleisö ole sen kummempia pullia kuin muuallakaan. Ropsin joukkueessa tällä kaudella on kokemusta. Aleksandri Kokko on Ropsin historian paras ja yksi parhaista suomalaisista hyökkäistä koskaan. Ja sitten on nuoria, Juho Hyvärinen, nuorten maajoukkuepelaaja ja monta muutakin nuorta paikallista pelaajaa. Mulla on pelejä alla 60 ja mut voi lukea jo NS-kokeneeksi. Niin totta kai mä pidän semmoista vastuuta, että mulla on vastuu suoriutua kentällä. Että se ei ole enää se niinku junnutekosyy mulle, että mä en ole kokenut, mutta mulla on sitä kokemusta ja kyllä mä tunnen omanlaista vastuuta siitä, että mun pitää suoriutua kentällä ja kapteenina varsinkin niinku tsempata muita. At the end of May came some welcome news.
Because Finland had handled the pandemic well during the state of emergency, the Veikkausliiga season would start at the beginning of July. It's difficult for the guys to have like a 8 months preseason for every footballer or just anyone really in this situation. You don't know how to act because it's the first time the world has seen anything like this. So when you're on and off, your body doesn't know how to react to it. Kyllä se veti se 2 kuukauden paussi siellä treenaamiseen, että silloin kun oli just periaatteessa parhaimmilla, siinähän oli 2 viikkoa kauden alku ennen kuin alkoi toi koko hässäkkä, niin kyllähän sen joutui taas ottaa se uuden pre-seasonin siihen, että pääsi taas hyvä kontekseen. Että nyt tuntuu ihan hyvältä kyllä tässä. Että kyllä näkisin, että me joukko on valmis. Hienoa aloittaa kausi vihdoinkin. Samalla hiukan epävarmaa loukkaantumistilanteen meidän pienen ryhmän kanssa, mutta toisaalta sitten sellaiset hykertelevän, että siinä on paljon hyviä mahdollisuuksia, että me voidaan pelata hyvä kausi. Ja meillä on riittävästi laadukkaita pelaajia ja sitten meillä on nälkäisiä nuoria pelaajia. Minun mielestä jos Ropsi tänä vuonna säilyisi Veikkausliigassa, niin se on meidän mestaruus. Että enempää ei voi tuolta nuorelta joukkueelta tällä hetkellä kyllä vaatia. Before the season began, football journalists from South predicted again that Rops would drop out of the league. Tää ei ole meille uutta, tää kuuluu aina asiaan. Samahan homma oli 2 vuotta sitten, että urheilulehti ennusti, että ollaan ehdottomasti putoajia. Ja niinhän siinä sitten kävi, että otettiin hopeaa sillä joukkueella. Tää on floppi-pelaajia, ketä pitäisi pelata hyvin ja on sitten noin floppi-asiantuntijat, mitä on nähty monesti kanssa. Ei tunnu miltä, että mä oon 2012 ollut eka kerta Ropsissa ja meitä on aina tiputettu johonkin. Nämä nuoret jätkät ei pelkää näköjään yhtään mitään ja niistä on jo muutama nostettu tää ykkösjoukkueen rinkiin. Ja sitä mä otan niin vesikiellä. Niiden nuorien jätkien panosta tänä kesänä. Se on ainutlaatuista tässä Ropsin kannattajaporukassa, että meillä on tuo Etelän palkine, eli Rops Etelä. Se on aivan loistava juttu. Eli entiset rovaniemeläiset ja ne, ketkä on Lapista kotoisin muuttanut Etelään, niin ne kiertää sitten Ropsin pelejä, vieraspelejä katsomassa tuolla Etelässä ja pitävät siellä mahdottoman hyvää meininkiä. Ne on semmosia roligaaneja. Ne niinku kannustaa koko ajan myönteisen kautta loppuun asti. On ollut hieno katsoa telkkaristakin noita vieraspelejä, että enemmän. Siellä saattaa kuulla jossain Turussa tai Espoossa niin Ropsin kannustusta kuin kotijoukkueen kannustusta. Ja sitten kun se on aina vielä semmoista myönteistä se Etelän palkisten meininki, että siellä ei huueta törkeyksiä, siellä pidetään iloista meininkiä ja kannustetaan Ropsia. Ropsi! Meidän joukkue! Ropsi! Meidän joukkue! Suoraan sanoen mä kyllä kohta kusen housuun, niin tää on niin ihanaa! Jalkapallo on niin ihana asia maailmassa, että sitä ei oikein voida mikään. Mä en ole sillä tavalla oikea jalkapallofani, että mä en osaa vihata häviöitä. Mä tykkään, jos siellä yksinkertaisesti Interikin tekee hienoja suorituksia. Suomen kovin on! Eihän susta mihinkään!
mikään oo! Ei oo! Porre. Kato, millä se laittaa sen? Se on ihan sama. Kikkelin päällä surmase. Meidän joukkue! Ropsi! Say stuff out there, don't go there, don't go there. Just stay there, stay there, stay there. Hey, no problem. Hey, you're doing great there, you're doing great. Keep on fighting. Tää on semmoista jotenkin kummallista niin kuin tunteiden kanssa elämistä, että en mä pysty sitä millään tavalla suomentamaan, mutta mä niin kuin tykkään tästä hirveästi. Saattaa olla, että mulla on paska housussa. Loukkaantumistilanne on sellainen, että Surappi loukkaantui Interipelissä. Meillä on yhä edelleen Muinonen Eetu loukkaantuneena, Junes Rahimi loukkaantuneena. Me odotellaan vielä tässä muutamaa kokeneempaa pelaajaa takaisin joukkueeseen ja kokoonpanoon. Aika nälkäisen oloinen joukkue ja halukas näyttää kotikentällä, että me ollaan varmaan kotona sitten vahvoja. Ropsin lordit Serisailet, tää on meidän Rovaniemi. Ropsi, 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 ropsi. No se alkoi oikeastaan siinä 1980-luvun taitteessa. Mä opiskelin silloin Jyväskylässä, mä oon sieltä päin kotosi. Olen pelannut jalkapalloa aladivareissa, aina olen tykännyt jalkapallosta. Ja mä muistan, että se oli joku urheiluruutu, jossa kerrottiin, että Rovaniemeltä Rops on noussut Suomen mestaruussarjaan. Niin kyllä mä hämmästyin sille, että mikähän mystinen metsätyömiesjoukkue se on, että Rovaniemeltä, että napapiiriltä, että eikö siellä ole ikuinen talvi ja ikirouta ja mammutteja ja ties mitä, että miten sieltä tulee tämmöisen kesäläin joukkue pelaamaan jalkapalloa mestaruussarjaa. Se niin kuin hämmästytti heti ja herätti mielenkiintoa ja sitten niitä aikoja niin Rops kävi pelaamassa joku cup-ottelu Jyväskylässä Jyp 77 vastaan ja menin tietenkin kattoo sen peli ja viehätyin siihen Ropsin pelityyliin. Se oli hirveän semmoista energistä ja hyökkäävää ja ilosta, mutta myös taitavaa. Et se jäi heti mieleen, että mikä porukka tämä on. Ja sitten tuli mahdollisuus lähteä töihin joko Kokkolaan tai Rovaniemelle. Niin mä tartuin heti siihen, että mä haluan lähteä Rovaniemelle töihin, että siellä on Rops. Ja niin mä läksin Rovaniemelle, että Rops mut tänne imasi ja teki musta rovaniemeläisen. Mutta kyllä oikeastaan semmoinen hienoin muisto siitä, mitä Rops voi vaikuttaa, niin tulee pari vuotta sitten, kun mä makasin taas sairaalassa. Ja siinä nurkkasängyssä makasi sitten mies, jolla oli tehty semmoinen hengitysputkiavanne ja sitten vielä myös tuo ruokatorviavanne. Pääsääntöisesti hän vaan makasi siellä ja joskus istui siinä, mutta oli niin kuin hyvin sairas ja hyvin voimaton. Ja sitten yksi ilta tuli Ropsin peli, mulla oli oma läppäri mukana. Mä laitoin sen pelin pyörimään, laitoin äänin mahdollisimman pienelle, etten häirittisi niitä muita. Niin eikö mitään se veijari siellä nurkkasängyssä, se pomppasi heti istumaan. Ja pystyykö se kuuli, että peli alkoi ja lähti tulemaan sitten mun sänkyä kohti, mutta kun se oli kiinni niissä letkuissa, niin se jäi kiinni niihin ja se yritti rempoa itteensä lähemmäs. Sain toppuutettua, että top, että oota hetkin, että mä soitan hoitajan tänne avuksi. Ja soitin ja hoitaja tuli ja auttoi sitten sen veijarin siihen mun viereen kaikki ne letkuneen ja se istui siihen ja
näytti sitä ruutua ja tökkäs mua kylkeen ja sanoi, että no niin, katsotaan peliä. Katsottiin sitä peliä ja välillä se aina mua tökkäs, kun tuli joku hieno tilanne. Se hävitti se peli muistaakseni 0-1, mutta hymyssä suissa sitten lähti takaisin omaan petiin köllöttelemään ja hyrisemään. Että se on mulle osoitus siitä, että minkälainen voima Ropsilla ja Rops-hengellä voi olla, että se nostaa jopa sairaat vuoteista. Tänään on maanantai 7.7. ja Joulupukin kylä on jälleen auki. Tässä me istutaan rouva Rooseveltin 70-vuotiaan majan portailla. Ropsilla on pelit alkanut ja keskiviikkona on ensimmäinen kotiottelu Helsingin IFK:ta vastaan ja siitä tulee ensimmäinen kotivoitto ja avataan Veikkausliigan pistessä. Ei voita HIFK:ta. Ei voita. HIFK? Ei voita. Eikö? Ei. Kaksi päivää vielä Veikkausliigan ensimmäiseen kotiotteluun. Tavoin Pallosota vastaan Helsingin IFK. Joukkue treenaa taustalla, valmistautuu otteluun samalla tavalla kuin meidän organisaatiokin valmistautunut. Eli koronatilannehan meillä on edelleen Suomessa päällä. Vaikka tilanne on Lapissa erittäin rauhallinen, niin meidän täytyy muistaa, että niin virus on kuitenkin ihan tuossa nurkan takana Ruotsin puolella. Toivotaan, että kaikki menee turvallisesti ja ihmiset uskaltavat tulla paikan päälle. Tänään Ropsi voittaa 2-0 ja Porre tekee maalin. Eli lipun myynti on tänään vilkastunut ihan mukavasti, että meillä ei tuossa noita lippuja enää paljonkaan ole jäljellä. Pääkatsomo on vielä muutamia ja saattaa olla, että ehkä portille jää vielä jokunen aurinkokatsomon paikka jäljelle. Liput syydään loppoikkaan, siirry katsomasta suoraan lipussa määritettyyn loppuun. Älä siirry tapahtuman aikana loppuun tai toiseen. Muista 1-2 metrin turvavälit niin katsomossa kuin muillakin alueilla. Huomioi, että kanttiinissa on käytössä ainoastaan korttimaksu. Noudata turvavälejä myös kanttiinin toteuttaa. Siis tärkeintähän on, että päästään pelaamaan pitkän tauon jälkeen. Kyllä tätä on koko kevät odotettu. No on tää hieno kotikentällä ja sitten olisi haluttu tarjota kotiyleisölle vähän parempaa. No joo, ja harmi, jos taas yksi pelaaja sitten tipahtaa, niin siinäpä sitä sitten taas mietitään, että mitä me tehdään. Tässä sarjassa kaikki voi voittaa kaikki, niin se on niinku, kaikki voi pelaa ihan miten vaan ristiin tässä. Noudataan hyvää hygieniaa, pese tai desinfiot kädet aina kun mahdollista. Pysty tai aivasta hihaan. Älä saavu otteluun, mikäli olet sairas tai oireinen. Siis mulla on niin hyvä mieli. Mä oon jotenkin yksinkertaisesti onnea täynnä. Mä pääsen kattoo jalkapalloa, mä pääsen kattoo Ropsin peliä, joka on forever. Mulle se kaikkein hienoin joukkue, mitä koko maailmassa on. Mä pääsen tän Saamarin koronan COVID-19 jälkeen tänne
Aurinko paistaa, täällä on lämmin ilma, täällä näkyy jo nyt, että ihmiset on hyvällä tuulella, ne on iloisia ja onnellisia. Tää on hieno homma. No niin, maaliteko, maaliteko! Noi, peitetään vaan siitä! Peitetään, peitetään! Oi, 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 oi! Tuu kertoo Mikon baitsio, niin mä kuuntelen. Päitä pystyy, päitä pystyy! Tule! Wow! Keskeen toinen jätkä vielä! Oi saamarikois! Jumalauti! Tää on meidän Ropsi! Tää on meidän Ropsi! Ropsi, Ropsi! Tää on meidän Ropsi! Wow! Wow! Maali! Maali! Porsaita äidin kaikkihan nää on. Taistele Pohjonen, taistele! Ropsi! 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 Tämä viikon Palloseuran ja Valkeakosken havan välillä päättyy 2-2. Ei itketä herrana, kun piste saatiin ja loppuun asti taisteltiin, että jätkille ei varmasti hirveästi nälkää seuraavaan peliin. Ja nimenomaan nuoret jätkät sai taas peliaikaa, ne sai lisää itseluottamusta. Tästä tulee tosi hyvä homma vielä. Saadaan vielä pari jätkää nyt lisää tuohon rosteriin. Niin. Ja kyllä se helpottaa se 1 piste, että se on hyvä alku. Kyllä voitto oli niin kuin tuossa tarjolla. Oli kuitenkin maalipaikkoja jo ekapuolellakin riittävästi. Jos pisteitä saan, niin mä lähden mukaan. Pisteitä saan, ei mua estä kukaan. Otetaan taksi vaikka Muurolaan. Keskarilta kyllä pisteet saa. Hyvä Leevi. Kyllä se näin on. Tänään tulee Rovaniemen Palloseuran kolmannesta kaikki. Ropsi! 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 Noin, hyvä jätkä! Nyt tapellaan! Hei! Loppuun asti! Tää on jalkapallo ihanuus tämä. Peli on 0-0, mutta se on mahdottomasti hienoja yksilösuorituksia kummallakin porukalla. Wow, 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 wow. Loistavaa jätkää. Hienoa, hienoa. Wow. Eikö mä oon niin onnellinen, että jätkät sai ton palkinnon. Ne ansaitsi sen kertakaan. Ne yritti ja puhkuja, ne taisteli. Ja ne uskoi itteensä. Mä oon niin hyvilläni tästä porukasta. Kerta kaikkiaan. Ei me olla mikään heittopussi. Ei sinne päinkään. Että tästä tulee todella hyvä. Ja nuoret jätkät, ne jaksaa. Me pantiin niinku Ilves kuriin tuossa toisella puoliskolla ihan niin nätisti. Mulla oli niin pitkä tauko Veikkausliigamatseista ja pelaaminen mun mielestä nastaa, niin oli tosi mahtava pelaaja. Täällä on hyvä yleisö ja kaikki tuki ja oli hyvä meininki. Sehän tosi positiivista, kyllä meillä peli paranee koko ajan.
nuori joukkue taisteli taas ja näytti, että vaikka on pelattu melko tiuhaan tahtiin, niin nuoret pojat jaksaa. Että Urheiluradio toimittaja oli kuulemma sanonut edellisen akapelin jälkeen, että kun peli on loppunut, niin suuri osa Ropsin joukkueesta lähtee mopoautolla kotiin. Että Sitten olisi voinut saada vähän enemmänkin tuosta, mutta kyllä niin kuin silleen tyytyväinen tuohon pisteeseen. Me ollaan matkalla kuitenkin. Miettii mitä ongelmia ja haasteita tässä on ollut. Me ollaan nälkäisiä, meidän pitää voittaa. Kyllähän me otetaan se voitto. Nuoret pojat pelaa hyvin kuitenkin, että ei tarvitse yhtään moittia. Että piste niiltä ja miehekästä suoritusta. Hyvä näin, mutta voittaja kaivataan. Aina on kiva tulla takapäin. Edes jollekin pisteelle. My aunt passed away, and her daughter, my other auntie as well, so that was a bit sad. They went to a funeral, and they looked back and someone had it in the funeral, and then they ended up catching it, went to hospital, sadly passed away. We couldn't even go to the funeral or nothing. It's just, yeah, it was sad. Then I've come here and there's hardly been any cases and everyone's like just walking around normal, bars are opening, so it's weird to see the two. Of course there's going to be a bit of what if someone has corona, but at the end of the day, as long as I stay protected and do my bit, I admit that's all I can do. Look, this whole COVID is very scary. Not the disease itself, because it's nothing unusual in my opinion, but how the world has reacted in general. I would say that's mainly the difference. We're here, especially the fans, they're not very vocal as much. They don't quite quiet. I mean, you could do something nice and in Ireland it'd be, ooh, yeah, come on. Whereas here it might be just nothing really. But that's all right. Everyone's different cultures, I guess. Tämä kaupunkihoidossa on siis tämmöinen todella harvinainen diagnoosi. Ja se tuli diagnoosiin puoli vuotta vanhana ja eka suosiolla diagnosoitu. No, lapsella oli todella paljon leikkauksia ja tätä kaupunkia taitaa Suomessa noin 10 varmaankin. Kyllä se on oppinut lopulta vaan elämänvaasteen kanssa jotenkin. Nyt on aika ylpeäkin jopa siitä, että minulla on tämmöinen harvinainen diagnoosi. Sitten kuitenkin ajattelee sitä kokonaisuutta, niin matka jatkuu. Tärkeintä minun mielestä on kuitenkin se, että meidän peli kehittyisi. Me ollaan kaikissa peleissä taisteltu pisteistä. Tietysti toivoisin pelaajille niin kuin sitä sellaisen palkinnon, että saataisiin voitto ja se lähtisi niin kuin rullaamaan ja menemään eteenpäin. Ja erityisesti tällaiselle joukkueelle, jos on näin paljon nuoria. Ja meillä on ollut huonoa tuuria siinä, että ei ole pystytty käyttämään sit näitä kokeneempia pelaajia. Meillä alkaa olla se tilanne, että meidän pitää alkaa voittaa pelejä. Se on niin kuin selvä, se on fakta, että meidän pitää parantaa peliä sen verran, että me pystytään taistelemaan pisteistä. Eli kyllä tässä kun on 40 vuotta ollut jalkapallon parissa ja sekä valmentajana että aikoinaan pelaajanakin, niin kyllä tosiasia kuitenkin jalkapallossa on, että nämä harjoitukset jättää muistiin jäljen ja sitten kun kentälle mennään, niin se on 40% tätä jalkapalloa ja harjoitusta ja 60% mentaali. Jos sulla on mentaalipuoli kunnossa, niin silloin ei ole mitään hätää. Ja karavaani kulkee ja koirat tietenkin haukkuu niin kuin joka paikassa, että parhaat valmentajat ja asiantuntijat istuu tuolla katsomassa. TPS tulee tänne varmasti sillä tavalla ehkä vähän hankala tilanne, että siellä vaihtui valmentaja Tintti Johansson tuli sinne puikkoihin, niin varmaan on saaneet boostia. And this TPS game is going to be crucial because
we're trying to take our first win. So they're going to be maybe having players that never played before, and they're going to have something to prove. So for them, it's going to be do or die, and they're going to have emotionally, they're going to be uplifted. After an unlucky start of the season in July, Rups kicked off August with an important home game against TPS, which was the last place team in the league table. TPS coach and former English Premier League player Jonathan Johansson decided to come to Rovaniemi despite being under self-quarantine. This quarantine was recommended but not legally binding. Johansson's decision upset some people in Rovaniemi, which had so far been spared the worst of the pandemic. No, meille viestittiin siitä, että Johansson on tullut edellisviikonloppuna Suomeen ja Skotlantihan on karanteenimaa ja sitten, että hän on tänne päin tulossa ja että miten se on mahdollista, alettiin meiltä päin kyselee ja sitten lähdettiin sitä selvittää ja jos pelaajia tulee, niin kun on tiukat on nämä karanteeniohjeet, ettei saa olla joukkueen kanssa missään tekemisissä ja näin. Ja sitten kun tuleekin nimekäs valmentaja Suomeen, niin oikein kukaan ota kantaa ja vähän niin kuin pelisäännöt on erilaiset. Johanssonilla ei ole stadionin sisältöön mitään asiaa. Että meidän pitää tietenkin noudattaa niitä korona-ohjeita, mitkä on THL:ltä ja Avilta tullut. Ja infektioylilääkäri Pruaksen kanssa ollaan juteltu kanssa asiasta ja hänelläkin oli selkeä mielipide. Hän taisi mainita näin, että ei hän ole tiennytkään, että jalkapallovalmentajan ammatti on niin tärkeää, että pitää niin matkustaa tänne, vaikka on selvät ohjeistukset päällä. No mehän voidaan tarjota sille Ropsin kasvumaskia ja se käyttää sitä sitten otteluaikana. Palloseura! Rolla! Palloseura! Rolla! Palloseura! Kuonokoppa! Missä on Timpin kuonokoppa? Missä on Timpin kuonokoppa? Missä on Timpin kuonokoppa? Seura Rollosta! Me ollaan Palloseura Rollosta! No voit varmaan arvata, mitkä on tunnelmat.
Me ollaan mietitty todella tarkasti, miten me tämän hoidetaan. Ollaan oltu koko ajan yhteydessä sekä Veikkausliigaan että Palloliittoon. Ne on hyväksynyt kaikki meidän menetelmät. Me kunnioitetaan Ropsin asema tässä otteluisäntänä, se oli ihan selvä, että me mennään niiden sääntöjen mukaisesti. Mun mielestä se oli sääli, että se tuli julki, koska Veikkausliiga on kärsinyt tarpeeksi että täällä pelataan tosi hyvä jalkapalloa, täällä pelataan monta hyvää nuorta pelaajaa, täällä on hyviä joukkoja, täällä yritetään todellakin kehittää jalkapalloa ja pitäisi jalkapallo olla kuitenkin se keskipisteessä. Ja se on vähän, totta kai se tuntui multa vähän pahalta, koska mun kautta tämä julkisuus tulee ja se oli vähän sääli. On tullut valvottuja öitä aika paljon ja näiden haasteiden kanssa. Ja se on sitten sellainen asia, että mihin ei valmentajana aina voi vaikuttaa. Niin kuin sitten ei myöskään aina voi vaikuttaa siihen lopputulokseenkaan ja tällaiseen niin kuin kilpailukykyyn valmentajana ei voi aina sitten vaikuttaa. Niissä on takana sitten monia muitakin asioita. Niitä pelaajia ei aina saa mitä haluaa ja joukkueesta ei tule heti sellainen kuin haluaa. Ja jos me puhutaan pelitavasta ja siitä just niistä voimasuhteista verrattuna muihin, niin se on pitkä tie. Pelejä on liian tiuhaan, liian paljon. Nämä isot seurat ja joukkueet, joilla on laaja pelaajamateriaali, niin nehän on tietysti etulyöntiasemassa. Pikkusen tässä on haikea mieli. Täällä ne on pelit jatkunut pitkin kesää, mutta itse en ole sitten heinäkuun alun jälkeen päässyt paikalle ollenkaan. Tuo korona tulee semmoista ryppäinä koko ajan uudelleen, että tämmöisenä pienkeuhkoisena ei ole päästänyt ruveta urheilemaan eikä yhtään ei uskaltanut tulla tämmöiseen isompaan ihmisjoukkoon. Että urheilkoon nuo Ropsin nuoret sankarit, heiltähän se käy ja he siitä vissiin tiliäkin saavat jonkunlaista. Mutta kaiken on seurannut sitten tuolta tietokoneen ruudulta pelit, mitä sieltä on tullut ja kaikille olen lukenut, mitä Ropsista on kirjoitettu. Että koko ajan minua kiinnostaa, että miten tänä kesänä käy. Että kyllä, tämä arktinen jalkapallon sydän pomppii Ropsin puolesta koko ajan. Tunnelma on vähän semmoinen jännittynyt pakostakin, että kun on niin realistista nyt se, että meillä on taistelu tuosta tippumisesta. Just nyt ollaan puhuttu joukkojen kanssa, että ei anneta se mennä päähän, että siitä ei saa tulla semmoinen, että ei saa unta öisin, että miettii, että tiputaanko me vai ei. No kyllä koronavirus ja toinen aalto huolestuttaa tosi paljon, että täälläkin on nyt tautitapauksia todettu ja ei me mitään olla muutettu täällä. Me ollaan toimitaan edelleen nyt THL-ohjeiden mukaan, mutta koko ajan pitää olla tosi varovainen ja toivoa, että yleisö ymmärtää myöskin sen. I think people are quite spooked of this COVID here. People in the town know each other quite well, so it's like a close community. So they know that COVID should come probably from someone outside of the town. So they're looking at you like, if you're an outsider, a foreigner or someone from outside, they can recognize that. So now with this COVID coming back, they feel like maybe that guy has this or that guy have it. So even yesterday I was in the store and the lady told me, hey, keep your distance. You see the separation is like 2-3 meters, in Finnish. And she was really upset. I said, I'm sorry. She's like, yo, just back off. I didn't even fight it because she was right. That's the rules. Todella tärkeä peli. Tuossa kokoonpano näyttää nyt on paras tälle kaudelle, mitä Rops on saanut jälkeelle. Että tässä on hyvät mahdollisuudet avata voittotili. Veikkausliigassa tänään vastakkain. 3-1 voi Rops voittaa. No, pakko voittoa tässä vähän odotellaan, että 5 tappiota, 2 tasuria tullut, niin
eipä meillä ole oikeastaan. Kotipelit pitäisi periaatteessa voittaa aina, niin kyllä nyt lähdetään siitä, että voitetaan. Nyt on kapteeni Muinonen kentällä ja sitten Siskaratse on kentällä, että sillä on 2 kokenutta pelaajaa. 14 Fjurton, joukkueen kapteeni Eetu Muinonen. On aika hyvä. Yes! Kyllä aika näkyy. Nosta! Ihana helppo pelannut. Oli ihana keskitys. Ei ole mitään sanottavaa. Nyt nyppii piste. Eihän tää ole jollain enää todellista. Pelataan kauan paras peli ja sitten 2 pientä virhettä ja sitten viimeisellä minuutilla, niin kyllähän tää niinku syö niinku miestä ja joukkuetta niinku tosi paljon, mutta ei me luovuteta. Tää ei ole mikään Sunderland. Pelattiin paras peli, mutta ei sitten kokonaisuus riitä. Voittaahan se olisi pitänyt. Meidän on pakko vaan jatkaa työn tekemistä ja luottaa siihen, että se tulos tulee. Että mulla on jotenkin iso luotto vielä tähän joukkueeseen, että tässä on paljon enemmän potentiaalia, mitä tulokset antaa tällä hetkellä ymmärtää. Okay, guys. Easy, bye-bye. Coming soon. Disappointing, you know. Now my kid is crying. You had a nice goal though, huh? Yeah, that doesn't matter. We just need to take baby steps now to get ourselves out of this slump. I think we have all the skills and will to do it. It's just bad luck. So we have to stay together. No ei tässä niinku toivoa menetetty, että kuitenkin ollaan katsottu tilastoja ja mietitty, ketkä siellä on pelannut, niin meillä on kaikki kokeneet pelaajat ollut syrjässä alkukauden ja nyt aletaan saada vasta niitä takaisin ja yli puolet kaudesta pelaamatta. Että Jalan se Suomi Kominon Paloseura!
jälleen kerran olisi ollut pisteeseen mahdollisuus, mutta ei. Semmosta se on, joskus se menee oksan kautta maaliin ja joskus ei. Yllättävän rauhallisen oloinen olet kuitenkin vaikka 10 peliä, tässä nyt ollaan sitten kaverit ilmapuolella. Mistä sinä sen tiedät? No se niin kuin ulkoisesti olet monta kertaa jotenkin niin kuin kuohut enemmänkin, niin nyt sillä niin kuin olet löytänyt jotakin feng shuita sisällesi. Jussi patsaat jaetaan sitten syksyllä. Pelaajien kierrättäminen, niin kuin, ei sitä käytännössä ole. Niin se on mentaalisestikin tosi vaikeaa ja raskasta. No en sano suoraan potuttaa ihan älyttömästi ja kaipaa semmoille jätkille niin kuin tulosta. Ja nostaa hattuun, ne jaksaa tehdä töitä. Sitä niin kuin, ei vaan sit tuu sitä pientäkään palkintoa. Ei me anneta periksi. Ei me pohjoisen ihmiset, niin ei me ole tehty siihen, että me luovutaan. In sports, participation is the most important thing. Also, strong backing from supporters is very necessary. Win or lose, you always stand behind your team. No, lippuja on mennyt ihan hyvin, mutta tietenkin oltaisiin oletettu, että me oltaisiin saatu kaikki menemään jo tässä vaiheessa, että jonkun verran niitä on myytävänä ja loput jää portille sitten. Me saatiin uusi erä, mutta maskeja, että se ensimmäinen erä oli vähän semmoinen niin kuin testierä, että vaikea sanoa, että miten kannattajat otti sen vastaan, mutta ne myytiin loppuun ja nyt saatiin onneksi pikatoimituksena lisää vähän erilainen malli. Samalla tavalla kun teatterikin operoi tunteissa ja tunteiden voimalla, niin kyllähän jalkapallo ainakin mulle, niin tämä on niinku tunteiden maalima ja tunteiden tataami, että täällä pystyy tuntemaan iloa ja surua ja riemua ja kauhuakin joskus ja pettymystä, jopa vihaakin joskus. Täällä saa käyttää kaikkia niitä tunteita, mitä ihmisellä on. Ja jalkapallopelihän sehän on aina niin kuin näytelmä. Se on toisaalta sit on harjoiteltu etukäteen, jengit harjoittelee, mutta sitten siinä on koko ajan kuitenkin semmoinen täysin sattuma-elementti, mikä on myös teatterissa, koska se tapahtuu tässä ja nyt. Ja pari minuuttia oltiin pelattu lisäaikaa. OJK 1-0 johtoa, maalintekijä 11. Roope Lehtotulos 0-1. Vesa Taureen. Ketuttaa. Kuinka asteikolla 900 000 vai miljoonaa? No ketuttaa. Ei semmoinen. No ei, me ollaan 2 peliä nyt pelattu voisi sanoa, että 2 parasta joukkuetta vastaan Suomessa. Taisteltu pisteistä. No, harmittaa ihan älyttömän paljon noiden poikien puolesta, mitä tuolla kopissa. Ihan helvetin tiukkaa koko kuukausi, ei mitään viikosta puhuta kuin kuukaudesta. Pienellä ryhmällä ja vastustajalla on heittää sieltä kentälle Tanakaa ja Riskiä ja kumppaneita. Ja on se vähän silleen, että köyhä kyllä. Onko epäreilu olo? Ei, epäreilu. Ei urheilu ole koskaan reilu. Eikä tasa-arvoisesti. Kun näitä koetellaan, mutta luulen, että ne kuitenkin, vaikka ei tulosta tullut, niin se antaa niinku uskoa, että jos pystyy panemaan HJK seinään vasten, niin silloin tietää, että pystyy kyllä haastamaan kaikki. Mutta itseluottamusta antoi varmasti paljon lisää. Nyt ollaan joulupukin kammari edessä ja joulupukki on tavattavissa täällä joka ikinen päivä. We're here to see Santa. Is he here?
Joe can be also. No, not yet. Football? Football. Oh, that's a little bit surprising that you like football. No. He gets a little bit shy. Wow. Wow. No, tämä matkailun kansainvälinen kriisi niin vaikuttaa niin yhteistyökumppanuuksiin. Että se vaikuttaa suoraan siihen, että matkailuyritykset ei ole lähtenyt sillä lailla mukaan, mitä ne on aikaisemmin ollut, mutta sitten heidän niin siinä ketjussa olevia yrityksiä myös puuttuu. Että kyllä sillä on niin tosi isot merkitykset ollut meidänkin toimintaan. Veikkausliigassa Rovaniemen Palloseura saa tänään vastaansa FC Hongan Espoosta. Otteluerotuomari Petri 3-2 tai 2-1 Ropsi kotivoitto. Kiistala, 4. erotuomari Tatu Korkalainen. Rops on varmaan päättänyt, että ne valmentaja vaihda. Kävi miten tahansa, että jos se kykenisi siihen, se olisi jo tehty. Ja minusta on tehnyt, että nyt seura tavallaan alistuu siihen, että se putoaa niin ykköseen niin sukkana. Tauriainen on hyvä valmentaja, mutta on nähnyt, että hän ei pysty saamaan sellaista henkeä tuohon porukkaan, että se voisi pelata niin voittavaa jalkapalloa. Ja hänen tämmöinen tietynlainen synkkämielisyytensä sitten tämmöisessä tilanteessa niin ei ainakaan paranna just, että se tarvitsisi jonkun semmoisen avuksi, jonkun semmoisen hengen nostattajan ja jonkun kokenaan valmentajan. Mutta nyt näyttää siltä, että seura ei tee mitään. Se on alistunut kohtaloksi. Ei se varmaan mikään salaisuus, että ne on vähän rahat tiukilla, mutta en tiedä. Paraneeko sitten vaihtamalla? Tietenkin mehän voitetaan tämä peli. 4-2. Materiaali tähän sarjamuotoon on liian kapea. Että kertaakaan Rops on pelannut parhaalla kokoonpanolla vielä tällä kaudella yhtään kertaa, mutta toisaalta se ei taas ole oikein mahdollistakaan, kun pelejä on nyt tämän koronan takia niin paljon, että pelaajia olisi pakko kierrättää, koska ne väsyvät. Nyt Rops niin pystyy pelaamaan 60 minuuttia vastaamaan, mutta se vastustaja heittää 5 maajoukkueesta kentälle, niin silloin juna jättää. Varmaan yksi voitto on niin aika tärkeää se joukkueen itsetunnon kannalta ja näin, mutta toivotaan, että se tänään tulee. Mutta siellä on nyt kuitenkin semmoisia kokeneempia pelaajia kentällä, normaalia enemmän tänään. Vie! Mene! Tässä! Ropsin ja FC Hongan välillä päättyy lukemin 1-3. Nyt saatiin Porre Junes kentälle, niin peliin tuli heti paljon järkeä, mutta sitten taas nämä pienet virheet poistuu. Pitkä tauko takana, mutta kyllä tästä tietää oma roolinsa. Ei ole paljon pystynyt tuota kuormitusta tasaamaan. Nämä on tietysti vähän eri nämä isot laajalla materiaalilla olevat joukkueet, ne pystyy vaihtelemaan ja tasoa ei sitten pelaajien välillä paljon vaihtele. On September 15th, on a beautiful autumn day, the management of Rops announced a new head coach, Mikko Manila. He came to Rovaniemi from Klubi 04, the reserve team of Helsinki's best football team. Siinä tietenkin yritettiin pitkään sitä, että kun meillä on ollut paljon loukkaantumisia ja ei olla oikein ykkösrostarilla päästy, että jos se lähtisi kääntymään, kun kokeneempia pelaajia tulee
takaisin niin riviin, mutta ei se niin kääntynyt. Ja sitten niin kyllä Vesseläkin oli jo niin sanotusti väsy päällä, että ei hänelläkään enää ollut sitä täyttä iskua. Ja siinä se oikeastaan oli, että pakkohan tässä niin jotenkin on reagoida. Aika selvä ratkaisuhan se oli. No, sehän oli mulle kyllä aikamoinen yllätys, että sitä Vesse lähti pois. Musta se oli minun ensimmäiset fiilikset oli, että mä olin kyllä aika murheellinen siitä, että Vesse kerkesi olla 8 kuukautta. Ja ainahan puhutaan siitä, että homman pitäisi olla hyvin pitkäjänteistä ja uusi valmentaja tulee, niin sille pitäisi antaa mahdollisuus kehittää sitä touhua monta vuotta, eikä niin, että sen pakko olisi tehdä tulosta jossain puolessa vuodessa tai 8 kuukaudessa. Ja näin sitä puhuttiin, kun Vessäkin tuli, että nyt se saa ajaa kaikessa rauhassa omaa systeemiä sisään. Mikko Mannilaan päädyttiin sitten, kun oltiin juteltu hänen kanssaan ja aika nopeastikin sitten löydettiin yhteisymmärrystä. Siinä kyllä niin HJK-taustaiselle valmentajalla on niin hyvä koulutus ja ammattimainen ote noihin asioihin. Ja sitten hänellä on halu tulla tänne pitkäksi aikaa ja sitoutua tuohon, niin, että pystyy kehittämään myös pelaajia jatkossa. Sitten kun kuulin ja luin, että tämmöinen tulee kuin Mikko Mannila Helsingistä ja nimenomaan siitä klubiorganisaatiosta, niin sehän nyt tuntui ihan hyvältä, että jep, kyllä, että varmasti on taitava jätkä. Ja sitten mitä sitten lueskeli, että ymmärsin, että se on kanssa tämmöinen hyvin tämmöisen positiivisen kautta valmentava. Tämä oli hyvä valinta, moderni pallohallintavalmentaja. Tietenkään ei ole kokemusta päävalmentajan vielä, mutta tästä on hyvä hänen aloittaa. Pitkä 3 vuoden projekti, niin se myös kertoo, että seuraavalla on tulevaisuutta jatkunut, vaikka se putoaisikin. No joo, sehän oli mielenkiintoinen tapaus, kun Risto Niva soitti. Lähti esittämään asiaa ja siinä sitten hetki pohdittiin ja soiteltiin uudestaan, keskusteltiin ja Riston viesti oli, että kyllä tässä aika nopeasti pitää päätös tehdä. Aloita oikea laita. Se oli sitten sama iltana 21.00 tyyliin, kun olin ulkona pienen happihypyllä ja pohdin näitä asioita ja oli tietysti vähän asiaa muutamia tällaisia luottoihmisten kanssa käynyt läpi, niin sitten tuli sellainen hyvä tunne, että hei, nyt tähän lähdetään. Sinisellä sydämellä. Voitto. Kyllä, tänään voitto tulee. Kuinka paljon? Usko on kova ja odoteltu koko kausi. 1-0. 1-0. Uusi valmentaja oli hieno valinta, koska ei ollut muuta vaihtoehtoa kuin saada käännös aikaan tässä tappiosumassa ja näyttää, että Mikko on saanut positiivista aikaiseksi. KuPSilla on vielä hyvä olo viime toissapäivän pelistä ja osittain hapoilla ovat. Niin. Ja sitten tämä valmentajan vaihos, niin se olisi pitänyt kyllä tapahtua jo vähän aikaisemmin. Että pakko siihen uskoa, että tästä lähdetään nousuun. This was our team's 12th consecutive defeat. We had just broken the league's worst losing streak, previously set in 1991. Taas hyökkäys
kolmanneksella, niin siellä ei tapahtunut oikeastaan yhtään mitään. Mutta tästä me on vaan jatkettava edelleen. Morjesta. Ropsin päävalmentaja Mikko Mannila, ensimmäinen peli Ropsin peräisimessä päävalmentajana. Minkälainen sulla tästä ensimmäisestä pelistä oikein? Mitä haluat siitä sanoa? Totta kai ei voi olla millään osin tyytyväinen, kun jää luu käteen 2-0. Kupsi oli parempi. Meidän hetket oli aika pieniä. Olisi halunnut, että oltaisiin sytytty vielä enemmän. Jokainen jätkä saa varmasti vähän lisää motivaatiota ja virtaa ja haluaa näyttää sille valmentajalle, että haluaa pelaa ja ansaitsee niin kuin joka minuutin, mitä on tuolla kentällä. Tuo porukka on niin kuin yrittänyt, että ne on siinä niin kuin taitoinsa ylärajoilla, ne on pelannut ihan koko ajan. Ja ei me ole hävitty kertaakaan mitään 8-0, 7-0 tai 5-0. Ne on ollut 2-1, 1-0, että ne olisi voinut ne pelit kääntyä toisenkin päin vähän paremmalla tuurilla. Että kyllä mä oon niin kuin nähnyt niissä jätkissä koko ajan, että kyllä ne luottaa itteensä. Että ei ne, ja sitten kun on kuitenkin ammattijätkiä, että kyllä ne tietää sen, että fudiksissa joskus tulee voitto, joskus tulee dasuria ja joskus hävitään. Että vaikka puottaisi nyt sitten divariinkin, niin ei se, minusta se kuitenkin se, niin kuin se niiden ilme on ollut ihan hyvä, ihan positiivinen. Totta helkkarissa ne on saanut hirveästi kuraa ja varmasti kaupungilla kuulet ihan mitä vaan ja peleissäkin kuulet ihan mitä vaan. Että ei siinä mitään. Tervetuloa Mikko Mannila. By September 2020, the coronavirus pandemic had already lasted more than half a year, and there were few signs of anything changing. Kesän tuli vietettyä tuolla Pelkosen nimellä vaimon kanssa urheillessa. Tämähän on käsipyörähullu tämän jalkapallohulluuden lisäksi. Tämä on lenkkeillyt paljon ja kävi voittamassa 2 Suomen mestaruutta käsipyöräilyssä. Tuolla noin, tosin olin kyllä ainut osanottaja tässä omassa sarjassani, mutta se ei ollut minun moka. Se oli niiden muiden moka, jotka sinne ei tullut. Että urheiltu on ehdottomasti ja nautiskeltu kesästä. Hieno kesä oli. Vaikka Ropsilla nyt ei siinä mielessä kovin hieno kesä ollut, mutta mulla on ollut. Our team had a shitty summer, not to mention our 12-game losing streak that broke our league's record. Would the wins finally turn in our favor? Puskea palloa sisään, mutta ei onnistu. Nyt toimii Ropsin puolustus. Junese Rahimi tarjoilee ja Enoch Bansa siirtää vieraat 0-1 johtoon. Rahimilta ensin loistava ajo siitä keskustasta ja sitten upea tuollainen pieni tökkäys eteenpäin Enoch Bansalla. Ja sitten toinen maali. Sen itse viimeistelee. Vielä viimeisiä sekunteja pelataan ja sitten soi Alemaran pilli. Rops voittaa. Valkeakosken Hakan lukeminen 0-2. Ensimmäinen voitto ja katsokaa näitä ilmeitä. Katsokaa, pelaajat ovat antaneet kaikkensa tänään. Voitolla yhden! Hyvä Rops! Puhutaan isoista asioista. A day later, our most loyal supporters, Vili and his teammates, had a great boost in morale. Ropsi ei tipu ikinä! No kyllä se todella hyvältä tuntuu. Siis kyllä tämä kauden eka voitto onkin odotettukin jo, että milloin se oikein tulee. Nyt sitten vihdoin tuli ja todella tärkeässä pelissä vieläpä. Nyt alkaa Veikkausliigan historia kovin loppukiri. Helpotus on suuri, eli nyt ei puhuta enää, että apina lähti hartiolta. Kyllä siellä oli dinosaurus, joka lähti hartiolta. Yleensä valmentajan vaihdos antaa aina uutta boostia. Mikko toi pukukoppiin ja harjoituksiin ehkä vapauttavaa tunnelmaa ja kuitenkin se työ, mitä nämä pelaajat on tehnyt jo tuolta niin kuin joulukuusta alkaen, niin jossakin vaiheessa sen täytyy kantaa tulosta. 3 pistettä, niin se heti muutti tuota tunnelmaa tuolla pukukopissa, että pojat on vapautuneempia ja tästä on helppo jatkaa eteenpäin. No niin. Tätä mä olen katsonut tätä
10 minuutin koostetta monta kertaa päivässä. Täytyy sanoa, että kun tämä peli loppui, niin tuli kyynel silmää, jos toinenkin. Tämä oli niin hienoa. Huippuhetket. Hakarops. Tätä voi katsoa vaikka 10 kertaa tunnissa. Tää on ihanaa. Ropsi! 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 Yes, around scones. Ja nyt sitten saatiin vielä melkein koko rosteri käyttöön, koska aikaisemmin peleissä niin me ei yhtään harjoitusviikkoa, ei yhtään harjoituspeliä, yhtään kupinpeliä, ei yhtään veikkausliigapeliä, että meillä olisi ollut niin sanotaan, että 95% esijoukkue kasassa. Voi että nämä on onnellisia nämä jätkät. Nämä on niin iloisia. Nämä juhlii niin kuin olisi voittanut maailman mestaruuden. Ne on voittanut Suomen veikkausliigassa nyt yhden pelin, mutta tämä on just tätä urheiluhienoutta. Tämä on niin vilpitöntä, ihanaa riemua. Ja tämä näin. Eenokki keulilla mennään kiittämään tätä Etelän Palkista. 20 jätkää on tullut laulamaan tälle meidän jätkille lauluja. Ja ne huuti enemmän, ne huuti lujempaa kuin 1600 valkeakoskelaista. Tää on hienoa. Kättä lippaa jumalisten näille Etelän Palkisen jätkille. Ne on just semmosia futiskannattajia, jonka kanssa mie haluaa tehdä hommia. Kyllä se tunne oli pelaajilla, kyllä se oli käsikosketeltava. Sanoinkin jollekin, että näyttää, että olisi paljon olympiavoittajia samassa kopissa tai olympiafinaali voitettu, mutta se oli hyvä tunne tietysti. Tämä on tiukka sarja, pelataan nopealla tahdilla, niin se oli seuraavan aamun pitkä bussimatkan jälkeen. Kyllä se tunne ainakin itseltä oli jo unohtunut, että kyllä toi 800-900 kilometriä bussilla sit tappaa sen tunteen aika nopeasti. No nyt katsotaan veskielellä kyllä kausi loppuun. Näyttää hyvältä. Hieno ilme ja jätkillä on nyt niin sanotusti puusti päällä. Niin, että loppukausi siinä mielessä on tietenkin valitettava taas, kun en uskalla mennä katsomaan pelejä ennen kuin tämä korona rauhoittuu kunnolla. Mutta että onneksi on tietokoneet, että näitä pystyy seuraamaan täältäkin. Ei se sama tunnelma ole, mutta joka tapauksessa sitten henkilöisesti olen kyllä mukana loppuun asti. Ja jos puhutaan, niin sitten puhutaan, että ollaan vaikka vitosdivarissa, niin kyllä tuolle porukalle kannattaa laulaa. Jalkapallo on hieno asia ja Rovaniemelle jalkapallo on aivan loistava asia. Joulupukin Pajakylän tilanne on yhtenevä Ropsin tilanteen kanssa Veikkausliigassa. Elämme todella haasteellisia aikoja. Me kaipaamme asiakkaita ja Rops kaipaa lisää pisteitä. Tämä loppukausi on oma projekti ja sitten pitempi prosessi alkaa sen jälkeen, missä pyritään sitten kehittää niin edustusjoukkuetta kuin varmaan seuraa ja kaikki poi tätä kulttuuria ja tavoite on, että seuraa edustusjoukkue paremmassa tilassa, kun mä joskus täältä lähden, kun oli siinä hetkessä, kun mä tulin. Maanantaina tuli illalla ennakkotieto ja tiistai-aamuna päätös, eli Palloliitto on asettanut kaikkiin valtakunnallisiin sarjoihin, mukaan lukien myös Veikkausliiga, katsojille ja kaikille työskentelijöille maskipakon. Ei mun käsittääkseni jalkapallokatsomoista ole koronatapauksia lähtenyt yhtään leviämään. Että en muista ainakaan, siis Suomessa. Toki silloin kun korona alkoi, niin tähän oli maailmalla koronalinkoja nämä isot tapahtumat, mutta täällä ulkoilma ja tämmöiset kelit, mekin pystytään täällä hyvät turvavälit pitämään ja tästä päivästä eteenpäin on
maskipakko kaikilla katsojilla ja näin, niin kyllä mun mielestä niin jalkapalloa ollaan pystytty niin yleisöllekin turvallisuus takaamaan tähän asti aika hyvin. Jos henkilö tulee ottelutapahtumaan ilman maskia, niin hän ei tietenkään kentälle pääse tai stadion alueelle pääse, mutta meillä on toki kasvomaskeja myynnissä edulliseen hintaan. Mutta jos vieläkin kieltäytyy, niin ei vain pääse. Tämä on vähän niin kuin kauden alussa semmoista, että pelaajat on innossaan, taustat on innossaan ja kaikki on niin kuin aika tyytyväisiä että ja niin kuin voiton tahtoisia, että tunnelmat on oikein positiiviset. Et jos joukkue uskoo tekemiseen ja tähän että the great escape on mahdollista, niin toivottavasti kannattajakin uskoo ja näyttää sen myös tuo katsomassa. Jatkosarja, jos ja toivottavasti kun se päästään pelaamaan, niin viimeiset pelit pelataan marraskuun lopulla maattelutauon jälkeen, niin kyllähän täällä Rovaniemellä talvi on. Siitä ei pääse mihinkään. Kenttä pysyy kyllä auki, joko lämmitystä pidetään koko ajan yllä. Sitten voi tulla ihan muita ongelmia, että jos kovassa pakkassa pelataan, että niin kyllä siinä alkaa pelaajien lihakset ja kaikki muut olemaan sitten vaarassa, mutta niin katsotaan. Every October, winter returns to the Arctic. However, we were lucky this year. We still had time to play a decisive game against Lahti, just before the heavy snowfall hit Rovaniemi. No selkeästi tärkeä asia on se, että nyt kaikki pelaajat on terveinä. Että tämmöistähän me ollaan odotettu niin koko kausi. Et valmennus on hyvällä tasolla, se on tuonut uutta energiaa pelaajille ja pelaaminen on organisoitua ja hyvää, niin ei se mun mielestä sen kummempaa. Että nyt on meille oikeastaan niin ihannetilanne, että jos emme nyt pärjätä, niin ei me ansata pärjätä sitten ollenkaan. Yeah, but you only jogging. You have to run. Okay, let's go. Saanko tuosta saa ottaa? Joo, maksetaan, joo. Kaksi päättyi. Muinonen ja Siskaritse tekee maalit Ropsille. Tällä kaudella nyt on käynyt kaikki pelit kattoo. Minä kannustan Ropsia, joka tippuisikin ykkösdivariin aina ja ikuisesti. En usko. Se tässä onkin suuri huoli, että pelkään, että se päättyy tähän runkosarjaan. Loppusarja ei pelata ja silloin Rops putoaa. Jos kaikki menee nappiin, niin vielä taistellaan sarjassa pysymisestä. Mutta ei kestä enää pisteitä jaella. Mä haluaisin selän taakse katsoa paljonko on pakkasta, kuka tarkenee pelata. Varmaan linjamenttia lyyhän jalkoihin ja hyvin paljon. Viilikset on ihan hyvät. Keskellä päivää paistoi aurinko, kun kävin lipun ostamassa. Tämä on pyllyn lämmitin. Warming ash. Ja maskin pitäminen ei ole todellakaan mitään miellyttävää, mutta tilanne on tämmöinen näin, että kaikkea pitää sopeutua. Ja tähän ikään nähden on nähnyt kaiken näköistä, mutta ei tämmöistä, niin nyt ollaan maskin päässä sitten. Lainen vaihtopelaajat tänään 7 Altti Sekiri, 16 Lassi Fors, 19 Viljami Isotalo. Ja Rops vaihtaa kentältä 29 Joonas Vahtera.
Ei mitään tietoa, mikä on tilanne. Eikä kyllä näekään. Rillis menee huuruun tässä. Ropsin seuraava kotiottelu torstaina 29. lokakuuta. No, tässä vaiheessa täytyy sanoa niin, että olen sanaton. Tuloshan oli ihan karmiva, että tuossa just Poju sanoi, että joskus käy niin, että murenee niin kuin gameplanit ja tulee noita loukkaantumisia, niin mitä on helvetin mahdoton ennakoida, että käy jotain hittejä ja tulee. Sitten murenee ja helppoja maaleja, joka helvetin maaleja oikein. Success never lasts forever in sports. It can be really short, like the Christmas season. In difficult times, you need to be able to build up your team. Ropsihan on onnistunut hyvin pandemian torjunnassa, eli Ropsissa on noudatettu erittäin hyvin niitä ohjeita, joita mekin olemme yhteistyössä näiden kumppanien kanssa tehneet, ja se on ollut ehkä mielenkiintoinen asia, että Lapissa kaikki on sitoutunut näihin turvallisuusohjeisiin, testauksen merkitykseen ja näin myöskin Ropsi. Ihmisillä on syntynyt luottamus viranomaisten toimintaan. Ja tämä luottamus on ihan välttämätön, jotta ihmiset noudattaisivat näitä ohjeistuksia. On October 29th, the league board decided that due to worsening pandemic situation, there would be no third round. The season would end with the final game of the second round on November 4th. This officially sealed our team's relegation from Veikkausliiga. I don't know if the weather gods felt sorry for Rops dropping out of the league, but by the end of October, the weather surprisingly warmed up again on the Arctic Circle. Meillä oli rosteri sitten niin pieni, että näillä muilla porukoilla riitti aina sitten sinne, kun pystyi peräti 5 vaihtamaan, niin sehän saattoi se loppupeli muuttua ihan toiseksi sitten. Meillä ei ollut enää. Meillä ei ollut tarpeeksi miehiä. Toisaalta on, se on murheellinen homma niiden pelaajien ja jätkien puolesta, että ne kyllä yritti loppuun asti. Tekivät sen, minkä osasivat. Ja toisaalta niin kyllä mä näen tässä mahdottomasti valoa tässä, että me nyt reilusti tipahettiin. Se oli jo hyvissä ajoin selvä, että se ei tullut minä semmoisena viimeisenä yllätyksenä eikä viimeisen minuutin maalina, että me pudotaan, että siihen tiesi jo varautua. Ja mä uskon, että tästä että tämä tekee hyvää meidän rovaniemeläiselle jalkapalloiluun, kun Ropsihan ei ole pelkästään meidän edustusjoukko, että meillä on aivan mahdottoman ja järkyttävän iso tämä koko Rops-perhe. Tässä on niin paljon muitakin kuin edustusjoukkoja. Meillä on mahdottomasti nappuloita, junioreita ja niin edelleen. Että nyt se on selvää, että kun tipahettiin alempaan divisioonaan, niin se tarkoittaa sitä, että nyt sitten oman kaupungin pojat ja tytöt saataan enemmän tilaa. Toivon, että ensi kesänä nyt sitten tämä koronatouhu olisi ohi, että pääsisi tänne taas huutaa ja laulaa ja kilisyttää kelloa. Usko huomiseen häivyttään. Ei. Ei, ei! Ei. Vapaa. Ei.
Boom. Bravo. Go, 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 go. Go, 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 go. Boom. Oi. Hey. I mean, it's mixed emotions because we still feel like if the season finished with the last playoff games, we could get something out of it. Hey, goal! Boom, goal! No totta kai kaikki on jo väsyneitä tähän kauteen, mutta kaikki antaa sittenkin kaikkeensa ja varmasti haluaa näyttää vielä kotiyleisön edessä, että mihin meistä on. Ja viimeinen peli varmasti pitkää aikaa, mitä tullaan pelaamaan. No kyllä mä oon aika varma siitä, että tullaan täysillä pelaamaan vielä viimeinen peli, että sen jälkeen päästään lomille, että kyllä ei mitään tekosyytä olisi himmalla vikapeliä, vaikka mennyt huonosti ja näin, niin on silleen ylpeä jätkistä, että kaikki on vetänyt sen mitä pystyy ja yrittänyt kaikkea. Kyllähän me ollaan yleisölle velkaa, että yleisö on pysynyt meidän takana koko kauden, vaikka tulokset on tossa ollut vähän huonompia ja näin, niin kyllä me ollaan velkaa yleisöllä ainakin viimeiseen peliin täysin pelata. No absoluuttista on se, että viimeiseen peliin lyödään kaikki Liko-pelaajat. Niin kuin tässä kokoonpanossa viimeisen kerran yhdessä ja kaikki tietää haastava tilanteen, ei tiedetä, koska seuraavaksi pelataan niin kuin kilpailullisia pelejä, niin nauttimaan siitä viimeisestä pelistä kaudella ja kulkee sitä kohti. Pelataan peli pois ja unohdetaan tämä kausi ja lähdetään miettimään seuraavia vuosia. Seinäjoki! Seinäjoki! SJK! Seinäjoki! Seinäjoki! SJK! Seinäjoki! SJK! Tästä maali! Ole, ole, ole! Tästä maali! Tästä maali! Ole, ole, ole! Hei, hei, hei! Pohjoisessa ja etelässä teille aina lauletaan. Liigassa ja Imarissa takananne seisotaan. Hyvät on tunnelmat. No Rops nyt saa aikaan kotivoiton tällä kaudella vihdoin viimein.
Vähän parempia kauden loppuja on joskus ollut, mutta älkää huoliko, tämä on Rovaniemen Palloseura. Me tulemme takaisin. Kiitos. Ensi kaudella tulee Divarissa kannustavaa Ropsia. Kyllä mä olisin niinku toivonut heidän puolesta, että olisi jotakin muuta. Muuta ollut näytettävää, kato ihan loppuhetken. Mä olin, kai se oli tämän kauden sit se koko kuva. No, se on loppunut. Kausi on loppunut. Se on positiivista. Ei tule mitään hirveästi muuta mieleen. Helpotus, että tämä loppui tämä kausi tähän ja päästiin niin kuin kuitenkin terveinä, ainakin tällä hetkellä vielä tästä kaudesta. Että kyllähän tämä on ollut niin kuin todella niin kuin henkisesti rasittava kausi niin pelaajille kuin koko staffille. Mutta pitää kuitenkin muistaa se, että vaikka tässä putoaminen tulisi, tai kun tuli putoaminen, niin Rops seurana edelleen on 70 vuotta ollut ja se on vielä seuraavakin 70 vuotta. Especially my fiance and Gabriel had a really blast here, because in the beginning it was they were a little bit lonely, but then they met some amazing people here, and I think she met some friends that she's gonna be friends with for life, you can say. So that's amazing. Yeah, we were never able to compete fairly. We never had a full team on the pitch. That's crazy if you think about it. So many injuries, myself included. Like, even if you're doing 100%, you know your potential, but you can't reach it. That's frustrating. I only started getting fit actually towards the end. I'm actually quite fit now, but it's over. So that's a sad part. And yeah, my conscience is clean, because I can look at myself in the mirror and I say I've done my maximum. So even though it wasn't enough, sometimes that's all you can do. Who is it? Who is that? Come on. Niin, se oli omalla urallani ylivoimaisesti raskain kausi. Ihan ylivoimaisesti. Viime kautta on paljonkin miettinyt, että mikä siinä oikeasti meni pieleen. Että tuli korona-aika ja hommat meni tavallaan ihan uusiksi. Siellä oli niin kuin monella pelaajalla tietysti niin kuin ihan inhimillisesti niin vaikeita omassakin elämässä. Ja ihan jo pelkästään se, että palkkoja puolitetaan, niin se vaikuttaa jokaisen meidän elämään. Ja se tietysti jokainen käsitteli ne asiat, miten käsitteli, että tällä jälkeenpäin, jos itsekin miettii, niin siinä olisi voinut enemmän käyttää sitä yhteisön voimaa. Liikaa nuoria kokemattomia pelaajia, kyllä he taistelivat, mutta näki sitten sen, että ehkä se usko sitten alkoi loppumaan, että kun tulee tappiota tyyliin 7-8 peräkkäin, niin kyllähän väkisinkin uskoo koetuksella. Että Nuoret pelaajat, ketä meillä pelasi, niin mun mielestä esiintyi tosi positiivisesti, että jos niin puhutaan tuloksista, niin heitä ei ainakaan siitä voi syyttää, että siellä oli monta onnistujaa ja varmasti monet pääsee tuosta vielä eteenpäin.
Kauteen lähdettiin jo isolla riskillä, että pelaajapudjetti oli toiseksi pienin ja paljon semmoisia pelaajia, joilla oli aika huono tai pitkä loukkaantumishistoria. Sitten kun tuli koronakausi, jolloin pelattiin normaalia ja tiiviimmällä ottelutahdilla, niin tämä yhtälö oli Ropsille kestämätön. Eli 3 peliä viikossa samoilla miehillä, niin jatkuva loukkaantumiskierre, jolloin tämä kapea materiaali kostautui, kun ei ollut korvaava ja eivät ole liigatason pelaajia. Lähinnä positiivisena näin sen, että nuoria pelaajia saatiin ajettua niin astetta valmiimmaksi, mutta kyllä ne muuten aika vähin jalkapallolliset niin ilonhetket niin Ropsin osalta. Se, että seura on edelleen olemassa, on tietenkin hyvä tämän koronakriisin keskellä. Tässä on tuore lokakuun lopussa ilmestynyt Napapiirin jalkapallon historia Poron voimalla ja tietenkin keskittyy pitkälle Ropsiin, joka on ollut tämän alueen ykkösseura ja värikäs. 3 on Juha Kanerva ja Wikströmin Mikan kanssa tehty ja osoittaa sen, että kuinka Rops on monet kerrat pudonnut ja aina uudestaan noussut. Että kyllä Rops on sitkeä niin tämmöinen lappilainen seura, jota ei niin vain nitistetä. Tämä oli Rovaniemellä nyt 7. kausi, että 7 vuotta me asuttiin täällä ja tietysti aika haikeat fiilikset silleen, Rops jätti ison jäljen sydämeen ja totta kai tällainen ammatti, missä on paljon tunnetta mukana, niin siinä on aina sitten haikea lähteä jatkamaan jonnekin muualle. Football, anything can happen in football and it comes and goes, but the relationships we've built is honestly for a lifetime here in Rovaniemi, and we're gonna miss people here, and but we will come back to visit them. So that was the most positive of what happened, and of course we've learned so much, and I've learned so much because you never stop growing in life and in football. It's like a metaphor to each other. But yeah, of course, a bit sad, or a lot, that we couldn't accomplish what we wanted. Everything was stacked up against us, I feel like. But at the end of the day, I think we came even closer together. So that was a beautiful thing. No regrets, zero, honestly. I'm leaving with no regrets. So really happy that I had a chance to be here. Vamos. Go ahead. Sovin 2 vuoden sopimuksen FC Turku Interin kanssa ja sinne olisi nyt tammikuussa sitten aikeissa muuttaa. No Rovaniemen jättäminen ei tällä hetkellä tunnu kovin silleen pahalta, että haluan vähän kokeilla omia siipiä ja tietenkin mä menen jalkapallon edellä niin kuin elämässä ja mulla on kovat tavoitteet, niin se ei niinku, aina tää on koti mulle, mutta en jää niinku silleen harmittelemaan tai muuta, että ihan mielelläni lähden nyt vähäksi aikaa ainakin pois. Tälle jälkeenpäin, kun nyt tässä on vähän niin kuin lähellä pois Rovaniemeltä, niin tajuaa, että kuinka iso asia tämä Ropsin loppupeleissä ihmisille on. Ja mä uskon, että Ropsi kuitenkin tulee nousemaan sieltä takaisin ja tuo taas sitten iloa ihmisten elämään. Ja viimeisen asti Ropsi-fani tuun olemaan loppuelämäni. Tämä jätti niin ison paikan mun sydämeen ja varmasti tuun muistelemaan näitä aikoja lämmöllä sitten myöhemminkin. Joku sanoo, että mies voi lähteä jalkapallosta johon erilleen, mutta se jalkapallo ei lähde miehestä. Kun olisikin kristallipallo, että näkisi sinne tulevaisuuteen. Ropsin junioritoiminta on, minusta se on todella hyvällä kantimilla ja nythän siellä on melkein ikäluokka kuin ikäluokka, niin jos ajatellaan sitä junioritoimintan kärkeä, niin on maajoukkueedustuksia. Jalkapallon pelaaminen jatkuu ja noustaa varmasti liikaa, onko se sitten ensi vuonna tai 5 vuoden päästä, niin jossakin vaiheessa noustaa varmasti takaisin. Olihan tämä kausi viestinnän puolesta niin urheilullisestikin jo aivan kamala. 1 voitto. Me rikottiin niin Veikkausliigan ennätyksiä siellä huonommassa päässä. Kun voitaisiin edes kerran kuukausissa, niin sekin on se helpompaa. No Ropsin tulevaisuus näyttää tietenkin haasteelliselta niin aivan kaikilla urheiluseuroilla ja niin kyllä se kuitenkin valoa näkyy, että me ollaan edelleen se Pohjois-Suomen suurin jalkapalloseura. Silloin kun kausi päättyi, niin kaikilla oli aivan älytön väsymys päällä. Mutta ei siinä kestänyt oikeastaan kuin viikko tai 2, niin se huomasi jo kannattajissakin alkoi huomaamaan sen, että niin
onneksi se kausi on nyt takana ja onneksi päästään nyt keskittymään tulevaan. Nyt tämän vuoden kannattaja. Valinta on kohdistunut sinuun, Vili Korhonen. Ja mahtavasta työstä sä oot ollut monta vuotta katsomassa edustuksen pelejä ja myös harjoituksia. Ja siitä halutaan sinua muistaa ja toivotaan, että tulet ensi vuonnakin katsomaan pelejä ja on aika varma siitä, että tulet. Ja muista ottaa myös kaverit mukaan, että kaikki teidät tulee. Onneksi olkoon, Vili. Kiitos. Ja hauskaa joulua kaikille. Terve hiihtäjät. Moi hiihtäjäsankarit. Ropsi seuraverraton. Pallo väen lemmikki se on. Pallon maaliin sitten hurrataan. La. No kyllä mä valehtelin, jos mä sanoin, että ei yhtään pelottanut. Et kun tietää, että mulla on käytössä tosiaan niin pienet keuhkot. Hyvin paljon pienemmät kuin valtaväestö. Kyllä se ensin säikäytti. Kyllä mulla äkkiä ne pelot sitten häipy. Ja tajusin, että okei, että jos käy niin, että sairastun, niin kyllä mä nyt luotan tuohon terveydenhuoltoon, että ne hoitaa mut pystyy taas uudelleen. Mä olin Leppäveen Lepässä myös pelaajavalmentajana ja olin semmoinen pelaajavalmentaja, jolla ei ollut laskutaitoa. Että kerran pelattiin peli ja pistin jätkät omille pelien paikoille kentälle ja menin sitten tietenkin itse vielä pelaamaan. Ja sitten kesken peli yksi jätkä tuli meidän pelaaja sanomaan, että ootko laskenut, että meitä on muuten 12 täällä kentällä. Wow, että nyt pelataan eka puolisko loppuun ja sitten yksi jätkä jää koppiin. Ja niin me pelattiin se peli loppuun ja muistaakseni vielä voitettiinkin ja ei kerrottu erotuomarille ja toivottavasti jos tämän kuulee, niin tajuaa, että rikos on jo vanhentunut. Maaliskuussa 2021 ollaan samassa tilanteessa kuin oltiin vuosi taaksepäin. Ainoastaan sillä erolla, että nyt on 3 viikon lockdowni ja numerot ovat tällä hetkellä, tartunnat ovat suurempia kuin oli vuosi taaksepäin. Eli eilen oli muistaakseni 860 jotain tartuntaa. Täällä pohjoisessa edelleen rauhallista, mutta 4 taisi olla uutta tartuntaa, jotka ovat kuitenkin jo semmoisia, jotka ovat olleet karanteenissa. Että long and winding road, eli pitkä ja mutkainen tie tällä hetkellä edelleen menossa tämän viruksen kanssa, mutta toivotaan, että tästä päästään eteenpäin. Kaiken kaikkiaan Lappi on onnistunut erittäin hyvin koronan torjunnassa ja myöskin Rovaniemi suurimpana kaupunkina. Ja itse Rovaniemen kaupungissa koko tämän pandemian aikana tähän mennessä on kuullut ainoastaan 1 henkilö. Arctic heart beating back, Arctic heart beating back against this virus. You win or die. Nothing's gonna hold us back, hold us back. Nothing's gonna hold us back. Taistele Ropsi!
Oho.